toinen lukukausi tosiaan loppu viime keväänä. Spoiler alert, ei mennyt ihan niin hyvin kuin ensimmäinen tai lukuvuosi. Ryhmätyöt esimerkiksi. Mä lähestyn niitä sillä tavalla, että nämä on vaan kertaluontoisia asioita mun elämässä. Koska ne tehdään vaan kerran, ne kannattaa tehdä mahdollisimman hyvin mahdollisimman laadukkaasti ja niin, että sä jätät hyvän kuvan itsestäsi kaikille siinä ryhmässä. Että moni Unohtaa elää opiskelun aikana. Myös työ, työelämän aikana, kun ei olla valmiita niin ehkä näkemään sitä pientä vaivaa, mitä se vaatisi, että sä voit pitää vähän pidemmän loman tai voit olla jostain ryhmätyöstä poissa. Se ei vaadi loppujen lopuksi ihan hirveästi. Tuli yksi hylätty kurssi. Tervetuloa saavutuspodcastin matkaan. Podcast sisältää vinkkejä, ajatuksia sekä inspiroivia tarinoita, joiden avulla pääset lähemmäs unelmiasi ja pystyt saavuttamaan asettamasi tavoitteen. Ole oman elämäsi kertoja ja valitse itse tarinasi suunta. Nauti matkasta. Tervetuloa taas uuden jakson pariin. Tässä jaksossa paneudutaan vähän enemmän taas allekirjoittaneen opiskelumatkaan on kysytty paljon sitä, että miten mulla on opiskelut mennyt ja mitä on tykännyt ja näin poispäin. Joten käydään taas lukukausi läpi, toinen lukukausi tällä kertaa, miten se on mennyt, mitä on oppinut. Tässä on viimeisen vuoden aikana tullut muutettua aika paljon omasta tekemisestä. Pahoittelut tuosta äänestä tuossa takana on serkkupojan koira kylässä täällä, ja hän saattaa pikkusen ulvaa, kun on ikävisi, ikävystynyt <laughs> ja ikävissään. Se on oikea, oikea, sana tähän väliin. Ja sitten mulla on ihan uusi, uusi, setup tähän äänitykseen nähden, että äänenlaatu voi olla mitä on. Uusi tämmönen mikrofoniteline tässä tietokonepöydällä. Pahoittelut siitäkin, jos siinä jotain ongelmia tulee tässä Äänityksen aikana, mutta mitä tähän jaksoon itsessään tulee, niin käydään sitä opiskelumatkaa, opiskelurutiineita, tapoja, öö, vähän opiskeluvinkkejä myös ja Ehdottomasti tämä ei ole pelkästään opiskelijoille tämä jakso, vaan tässä myös tulee sellaiseen yleiseen elämään, elämän standardeihin asetettuja asioita esimerkiksi, mitkä voi auttaa työelämässä, opiskelussa ja ylipäänsä elämässä. Ja ihan ensimmäisenä ennen kuin hypätään yhtään mihinkään näistä, niin mä haluaisin nostaa sellaisen asian esille, että kuten jo aikaisemmissa jaksoissa vähän nostin, että podcasti tulee aktivoitumaan ja on tulossa uusia vieraita, uusia kategorioita, niin kuin vähän aikaa sitten ensimmäinen Book Club jakso 5AM kirjasta sai hyvää palautetta, ihmiset on tykännyt, sitä on oikeastaan multa pyydetty, tarkistelin vähän tuossa toissapäivänä, niin mä tein ensimmäisiä kirjajaksoja 2018 YouTubeen, neljä vuotta sitten, ja silloin jo pyydettiin, että voisitko tehdä sellaisia kirjatiivistelmiä ja kirjoitinkin siitä tai niistä blogiin muutamista kirjoista ja otetaan se mukaan tänne podcastin sitä on pyydetty paljon ja se antaa kaikille myös minulle hyvin paljon kun mä kertailen niitä kirjoja kuitenkin tulee luettua ja siihen myös sen verran että koska tarkoitus on aktivoitua tämän podcastin kanssa niin mä pyydän jälleen kerran apua jos joku kokee, että haluaisi esimerkiksi tulla auttamaan podcastin tekemistä, tai jos sulla on oma podcasti, tai haluaisit ehkä aloittaa oman podcastin, ja oot kiinnostunut itsensä kehittämisestä esimerkiksi, tai kirjoista, niin laita mulle viesti. Olisi mielenkiintoista saada tänne podcastiin vähän myös lisäväriä siinä mielessä, että se on ainoastaan aina minä tai Joonas ehkä partnerina siinä, tai joku uusi vieras sitten, että siihen saisi esimerkiksi jonkun uuden sarjan, jos haluat jotain tehdä ja koet, että sulla on annettavaa tänne podcast keneen Suomessa on aika epäaktiivisia podcasteja paljon, mutta aktiivisia ei löydy, joten täällä on mahdollisuus erottautua ja olisi siisti lähteä tekemään hyvien tyyppien kanssa säännöllisesti sisältöä, eli jos mikä näistä osu kohdalle, niin ilmi itse, katsotaan mitä voidaan mahdollisesti tehdä ja mitä pystytään jatkossa yhdessä keksimään. Mutta lähdetään tähän itse, itse jaksoon, eli elämän standardeista ehkä aloitetaan ihan ensimmäisenä ja Kauppakorkeen toinen lukukausi tosiaan loppu viime keväänä, Spoiler alert, ei mennyt ihan niin hyvin kuin ensimmäinen lukukausi tai lukuvuosi. Ensimmäisen lukuvuoden keskiarvohan mulla oli joku 4,4 ja toisen lukukauden keskiarvo oli nelonen tasan. Ja tai oikeastaan keskiarvo näiden molempien vuosien ajalta on nelonen tasa, eli vähän alle nelonen oli se toisen vuoden keskiarvo. Ja käydään noita kursseja esimerkiksi pikkusen enemmän läpi, mutta ihan niin kuin konkreettisesti, miten mä lähestyn opiskelua tällä hetkellä, oikeastaan kaikkia prokkiksia, mihin lähtee mukaan, on se sitten puhujan keikkaa tai työpalaveri tai joku... Mikäli tämmöinen niin kuin projektin asia. Samoin kaikki opiskeluryhmätyöt esimerkiksi. Mä lähestyn niitä sillä tavalla, että nämä on vaan kertaluontoisia asioita mun elämässä. Ja mitä tämä tarkoittaa on se, että koska ne tehdään vaan kerran, ne kannattaa tehdä mahdollisimman hyvin, mahdollisimman laadukkaasti, mahdollisimman fiksusti ja niin, että sä jätät hyvän kuvan itsestäsi kaikille siinä ryhmässä. Sun pitää olla valmis tekemään enemmän kuin joku muu, esimerkiksi jos joku siellä vähän laahaa perässä tai vastaava, ja sun pitää olla valmis viemään se asia pikkusen pidemmällä tekemään, tekemään ne viimeisetkin yksityiskohdat valmiiksi, jos joku toinen ei ole valmis sitä tekemään. Ja minkä takia näin on se, että sä teet sen projektin ainoastaan kerran, ja Erityisesti koulumaailmassa, kun sulle annetaan arvosana yhdestä ryhmätyöstä, niin se arvosana annetaan vaan kerran. Ja sä et todellakaan halua uusia niitä kursseja. Et todellakaan. Se on ajan tuhlausta, se joudut menemään sen koko kurssin alusta uudestaan. Se on niin kuin kaikista typerintä, erityisesti tämmössä koulussa, mikä vielä maksaa. Sä et halua maksaa siitä kurssista uudestaan, sä et halua tuhlata sitä sun aikaa uudestaan ja vielä yksi kohta niin samoihin tehtäviin, sä tuhlaat sun ajan kaksi kertaa samoihin asioihin ja vielä maksat siitä, niin mikä voisi olla huonompi diili, semmoista ei varmaan oikeasti ole. Eli kun kerran tehdään, niin tehdään se kunnolla ja Mä näen tämän asian niin, että jos se vaatii sen yhden kurssin aikana esimerkiksi sitä, että mä näen viisi tuntia enemmän aikaa siihen tehtävään kuin joku muu, niin mä oon valmis tekemään se. Ja se määrittelee sekä mun että koko ryhmän arvosana, jos mä pystyn tuomaan siihen jotain lisäarvoa, niin mä oon valmis tekemään sen. Ja mä toivoisin niin ryhmätöissä, että kaikki olisi valmiita tekemään sen, että ei jäisi aina jonkun yhden tai kahden aktiivisen jäsenen harteille se, eikä ole edelleenkään sellaisia niin perästä vedettäviä, koska se taas sitten kertoo siitä, minkä mainitsinkin tuossa, että jätä itsestäsi hyvää kuvaa kaikille ryhmäläisille, varsinkin jos ne on uusia. Ne saattaa haluta jatkossa tehdä ryhmätöitä sun kanssa, toivottavasti haluaakin, koska sä oot näyttänyt hyvää esimerkkiä, että näin se homma toimii, mun standardit on täällä jos sun standardit on myös siellä tai oot valmis niitä nostamaan, niin tuu mun kanssa tekemään ryhmätyötä. Jos et ole valmis tähän, niin ei tehdä enää ikinä ryhmätyötä ja säästetään kaikkien aikaa. Mä en oo tekemässä näitä kaikkia asioita sun puolesta seuraavaa kolme vuotta samoissa ryhmätehtävissä. Siinä ei ole mitään järkeä. Eli tässä taas tämmönen vinkki, että jos sä huomaat, että joku tyyppi on sitten työmaailmassa, koulumaailmassa semmoinen, että se ei tee niitä asioita kunnolla, niin, ja sä voit jotenkin välttää sen seuran, sen ryhmätyössä, samassa ryhmässä olemisen, samassa projektissa olemisen, niin vältä. Ei, ei sinne kannata ottaa semmoisia ihmisiä, jotka ei ole valmiit tekemään edes 50 prosenttia esimerkiksi siitä, mitä sä oot valmis. Se on niin kuin tuhlausta. Eli tee kurssit mahdollisimman hyvin kerralla, kun aloitat, Älä tuu sinne tekemään toista kertaa, jätä itsestäsi hyvä hyvä kuva kaikille, jotka on ollut siinä mukana, sekä esimiehille, opettajille, kaikille, jotka näkee sen sun suorituksen. Yleensä näitä projekteja esitellään jossain, niin tee se, tee se hyvin. Tämä on vähän niin kuin mun mentaliteetti sekä työelämässä että opiskelussa, vaikka kaikki projektit ei tunnukaan mielekkäiltä, niin mä haluan tehdä ne hyvin, koska mä tiedän, että se on vain kertaluontoinen, niin mä en todellakaan tuu tätä tekemään uudestaan seuraavan viiden vuoden päästä. Se on ohi. Mä en palaa siihen enää ikinä, kun mä teen sen nyt kerran kunnolla. Ja tämä on, on, vaan mun, mun, mindset, mindset opiskeluun erityisesti. Ja ehkä myös semmoisesta kohtaamisesta, mitä haluan, nostaa esille, pikkusen ehkä sivutettiin tuossa, erityisesti työelämässä ja kouluelämässä yhtä lailla, niin siellä on aina joku esimies tai opettaja, joka on sun yläpuolella. Todennäköisesti. Aika harva on siinä roolissa, että sä oot se tietäjä, jolta kaikki tulee aina kysymään lupaa tai neuvoa tai mitä ikinä. Näin mä oon itse käsitellyt kaikki niin kuin Opettajakohtaamista erityisesti koulussa ja viimeisten siis monen, monen, monen vuoden aikana. Et mä en varsinaisesti esimerkiksi pelkää opettajia tai sitä, että heiltä ei voisi kysyä apua tai mitä tahansa. Mä tiedän ja ymmärrän sen, että opettajat on opettamassa siellä meitä varten. Ja mitä enemmän sellaista aktiivista otetta oppilaat ottaa siitä opiskelusta, samoin työelämässä niin sen mukavampi siellä on opettaa, sen mukavampi on johtaa ryhmää. Et jos siellä on aktiivisia osallistujia siinä sun ryhmässä, mitä sä ns. johdat tai opetat, niin se on vaan paljon mukavampi sulle. Ja tässä taas sellainen vinkki, että oo se aktiivinen osapuoli, oo se aktiivinen yksilö. On valmis kysymään, auttamaan, mitä se ikinä vaatiikaan, että sä nostat itsesi vähän niin kuin sen, tietoisuusajan yläpuolelle, että opettaja tietää, mikä sun nimi on, minkälainen tyyppi sä oot, mitä sä oot valmis tekemään. Ja sitä kautta luomaan myös lisäarvoa vähän niin kuin siihen opetukselle tai ryhmässä olemiselle, että herätetään keskustelua, herätetään ajatuksia ja näin poispäin. Ja minkä takia tämä on tärkeää, että sä luot hyvän kuvan itsestäsi ja sekä opettajille että esimiehille että kaikille ryhmäläisille on se, että sä vähän niin kuin petaat tulevaisuutta ajatellen. Jos sä oot ihan surkea <coughs> ihmisten kanssa, et ajattele yhtään eteenpäin, niin se kostautuu jossain vaiheessa. Mä sanon nyt konkreettisen esimerkin esimerkiksi. Tässä viime lukukaudella kevätpuolella, niin mä tiesin, että mä oon menossa matkalle. Mä tiesin jo joulukuussa, että mä oon menossa toukokuussa reissuun. Tyttöystävä oli vaihossa, tavataan New Yorkissa. Ja mä katsoin lukujärjestystä silleen, oh fuck. Siellä on ryhmätyö just sillä reissun aikana, jossa pitäisi olla läsnä. No okei. Okay. Tässä tullaan ryhmän valintaa. Mä hankkiudun semmoiseen ryhmään, jossa on hyviä tyyppejä vetämässä. Mä tiedän, että mä voi luottaa näihin. Ja nämä vetää sen shown ilman muakin, jos mä en pääse sinne paikalle. Okei, okay. ryhmä valittu. Jes, mä kerron ryhmäläisille etukäteen, että hei, mä oon muuten reissussa sit, kun toi show on tollon. Eli voinko mä tehdä jotain enemmän ennen sitä live-esitystä? Ja totta kai, kun sä en ennustat tätä asiaa, vähän kerrot etukäteen, petaat sitä tilannetta, niin kaikki onnistuu. Okei, mä kirjoitan sivun enemmän, bla bla bla. Vi viimeistelen, palautan, hion yksityiskohtia vähän enemmän kuin muut, tarkistan koko tekstin, että rakenne on kunnossa. Mitä se ikinä onkaan? Jes, tää kunnossa. on ryhmälle jo sanonut, että hei, mä en pääse esitykseen, hoitakaa te se ilman mua, varmasti pärjäätte. Hyvä. Okei, tää homma on selvä. Mä laitan opettajalle sen jälkeen viesti, että hei, tilanne on se, mä tiedän, että tuolla pitäisi olla fyysisesti paikalla tuolla esityksessä, mutta ikävä kyllä, mä oon jo varannut matkan jenkkeihin silloin. Tässä on neljä kuukautta aikaa, mä en voi sitä perua, heittää ehkä siihen tyttöystäväkortin, jos haluaa, mutta ei se ole, ei se ole välttämätöntä, koska sä kerrot myös siinä sähköpostissa tai viestissä, että tämä on neuvoteltu jo ryhmän kanssa. Heille tämä on ihan fine, mä teen enemmän jotain muuta, Mä en pääse sinne esitykseen. Kaikki tekee tasa-arvosti juttuja. Okei, okay. opettaja ymmärtää tämän asian. Hyvä opettaja ymmärtää tämän asian ja on sille okei, okay, fine, te olette sopinut, näin se mennään. Näin se käy. Sopii ihan hyvin, ei sua tarvita siellä. Porukka vetää sen maaliin ilman suakin. Jes. Ja kun sä oot ollut hyvä tyyppi, niin kaikki tämmöiset sommittelut, suunnitelmat, sopimukset on mahdollisia. Mä en mennyt vetämään sitä esitystä. Mä sanoin kyllä opettajalle myös siinä viestissä, että hei, aikaero on iso, eli mä olisin keskiöllä siellä showssa, jos mä tulisin. Mä oon valmis tekemään sen, mutta mä en tiedä, tuonko mä mitään lisäarvoa, jos mä vedän jonkun etäyhteyden välityksellä sen. Ja opettaja sitä mieltä, että näin se on. Netti käy välttämättä toimi. Okei, sä voit olla ihan stay out. Ei sun tarvit tulla sinne. Säästin aikaa. Meni aikaa ehkä semmonen 15 minuuttia järjestää, että kaikki laitat yhden viestin ryhmälle, pari viestiä ehkä ja yhden viestin opettajalle. That's fine. 15 minuuttia, olet ollut aikaisemmin hyvä tyyppi ryhmälle ja luottaa sun tekemiseen, sä oot sopinut kaiken ja opettajalle informoit ajoissa, niin asia on kunnossa. Ja mitä tähän opettaja kautta esimiessuhteeseen lisäisin vielä? Jakson tarjoaa Puhdistamo, joka on kanavan pitkäaikaisin tukija. Puhdistamo on Suomen ensimmäinen superfood-brändi, joka on perustettu 2009 ja Puhdistamo on aina perustamisesta alkaen tunnettu intohimoisesta ja tinkimättömästä suhtautumisesta laatuun. Te on käyttänyt Puhdistamo-tuotteita viimeisten vuosien aikana päivittäin ja on saanut myös usein kysymyksiä, että onko puhdistamon tuotteet luotettavia ja laadukkaita, kannattaako niitä hankkia. Pystyn käsisydämellä sanomaan, että ehdottomasti kannattaa puhdistamon tuotteet on varmasti Suomen laadukkaimpia. Voidaan puhua jopa maailman tasolla. Monet tuotteista on käynyt vuosien mittaisia kehityskaaria, että on löydetty ne kaikkein parhaimmat lähteet, kaikkein laadukkaimmat menetelmät ja kaikkein kestävimmät ratkaisut puhdistamon tuotteiden laadusta, läpinäkyvyydestä ja eettisyydestä kertoo myös se, että jokainen tuoteerä tarkistetaan puolueettomassa laboratoriossa. Ja sitä kautta pystytään tarkistamaan kaikkien tuotteiden laatu, eikä todellakaan myydä mitään, mitä pakkauksissa ei ole. Itse käytän puhdistamon tuotteista muun muassa päivittäin D-vitamiinia, sinkkiä, Omega-3 ja käytän myös extra neitsyt oliiviöljyä ihan päivittäin sekä kookosöljyä. Siinäpä oikeastaan se päivittäinen arsenaali, mitä puhdistamolta käytän. Tietysti löytyy myös puhdistamolta paljon muitakin tuotteita, mitä käytän. Esimerkiksi hätävarana energiajuomia on useampaakin eri makua. Lempimaku on persikka. Mutta suosittelen, että käy tutustumassa Puhdistamon sivustoon. Tuotteita löytyy todella paljon. Kaikki on viimeisintä laatua, eikä missään ole todellakaan tingitty. Koodilla AR15 saat 15 prosentin alennuksen kaikista Puhdistamon tuotteista. Osoitteessa puhdistamo.fi koodilla AR15 kaikista puhdistamon tuotteista 15 prosentin alennus. Jaksaa sponsoroi MyProtein, jonka tuotteita on käyttänyt yli viiden vuoden ajan jo päivittäin. Kerron, mitä tuotteita erityisesti ja minkä takia. MyProtein on tosiaan Euroopan johtava lisäravinnebrändi, joka on perustettu vuonna 2004 ja tällä hetkellä toimii yli 70 maassa. Hyvin luotettava brändi ja itse käytän MyProteinilta erityisesti lisäravinteista kreatiinia, joka onkin maailman tutkituin lisäravinne ja ehdottomasti vaikuttaa suorituskykyyn positiivisessa valossa. Tästä on myös kirjoittanut pitkän artikkelin. Toinen lisäravinne, mitä käytän, on glutamiini. Vaikuttaa muun mm. muassa lihaskasvuun sekä palautumiseen. Ja tätäkin käytän päivittäin sekä kreatiinia että glutamiinia. Käytän noin 5 grammaa joka päivä treenin ympärillä, yleensä siinä treenijuoman. Seassa. Ja kolmas lisäravinne, jota käytän viikoittain, on maltodextriini, jota juon treenin aikana. Maltodextriini on käytännössä sokeria ja imeytyy todella nopeasti ja huomaa suoraan suorituskyvyssä sen, kun nappaa 50 grammaa esimerkiksi treenin aikana sitä, pystyy sarjapainoissa näkemään energiatasoissa ja miksei vaikka aerobisen treenin yhteydessä, mutta henkilökohtaisesti käytän salitreeneissä näitä. Tässä siis top kolme lisäravinteet, mitä käytän MyProteinilta ja kaikki maustamattomia. Kaikissa ainoastaan yksi ainesosa, ei mitään ylimääräistä ja siitä erityisesti itse tykkään lisäravinteissa, että etsii sen kaikkein puhtaimman raaka-aineen käsi ja käyttää sitä, niin tietää tasan tarkkaan, mitä sinne kroppaan menee. Ja totta kai pitää nostaa MyProteinilta esiin laaja vaatevalikoima. Mulla ei esimerkiksi itellä löydy melkein mitään muuta vaatekaapista kuin MyProteinin vaatteita. Tälläkin hetkellä on MyProteinin paita päällä, ihan tällainen plain musta, hyvin minimalistinen, pieni logo löytyy vaan paidanhelmasta, joka ei Monelle silmää paista. Ja tykkään tosi paljon MyProteinin vaatteista. On edullisia ja kaikkeen lähtöön sekä urheiluun että vapaa-ajalle. Itse käytän 247 MyProteinin vaatteita. Koodilla ARO saat 35 prosentin alennuksen kaikista MyProteinin tuotteista. Se on todella suuri alennus. Eli koodilla ARO. MP, 35 prosenttia pois kaikista MyProteinin tuotteista. Tee esimiehistä ja opettajista sun ystäviä mieluummin kuin vihollisia. Siinä ei pitäisi olla mitään mun mielestä sellaista kuilua tai semmoista porrasta, että hei, saat oot mun tosi paljon mun yläpuolella, mä en uskalla tulla puhumaan sulle, bla bla bla. Ei, nämä molemmat henkilöt, tai ryhmät on siellä sua varten, he haluaa auttaa sua ja jos sä oot aktiivinen, niin ne on valmiita tukemaan sitä sun tekemistä, mitä sä nyt ikinä kysytkään. Ja varsinkin se, että kun sä oot aktiivinen, oma-aloitteinen ja järjestät ne asiat jo valmiiksi esimerkiksi sun tiimin tai ryhmän kanssa, että miten tämä homma menee ja ehdotat sille niin kuin vastausta valmiina, niin se on aika easy sille... NS-johtajalle päättää sitten, että hei, tämä on ihan fine, sä oot hoitanut hommas hyvin, me vaan, vaan sen mukaan tämä suunnitelma toimii. Eli pikkusen sellaista ennalta varautumista ja näkemistä, että miten se tilanne tulee menemään. Mitä sulla on esimerkiksi kalenterissa, niin sä pystyt tänään petaamaan sitä asiaa, että hei, mä voisin järjestää tätä asiaa pikkusen enemmän näinpäin. Ja varsinkin niin kuin opiskelussa mä huomaan, että moni Unohtaa elää opiskelun aikana, myös työ, työelämän aikana, kun ei olla valmiita niin kuin, ehkä näkemään sitä pientä vaivaa, mitä se vaatisi, että sä voit pitää vähän pidemmän loman tai voit olla jostain ryhmätyöstä poissa. Se ei vaadi loppujen lopuksi ihan hirveästi, mutta se vaatii vähän sellaista efforttia, että mitään tätä asiaa nyt lähtisi esittämään eteenpäin. Mutta se kannattaa, kannattaa olla ajoissa. Liikkeellä. Opiskelu eikä työelämä todellakaan ole mikään vankila. Kaiken pystyy järjestämään. Se on vaan niin kuin ratkaisusta kiinni, että miten sä lähestyt tätä asiaa. Mä haluaisin pitää joulukuussa kaksi viikkoa vapaata. No miten sä teet sen? Järjestä, sovi etukäteen, pistä kalenteriin, toteuta se jollain tavalla. Ei se ole mitenkään. Mikään ongelma. Mä en ainakaan koe mitään tuollaista niinku ongelmaa. Jos mä haluan viikoksi lähteä vaikka Kreikkaan, niin sitten mä teen sen. Ei se ole kuin järjestelykysymys. Eka sä laitat sen kalenteriin ja sitten sä mietit, miten tämä homma toteutetaan. <laughs> ja harvoin ei oikeastaan ikinä ole ollut mitään ongelmaa, kun sä mietit sen, mietit sen ratkaisun, että mikä, mikä tässä niinku voisi olla sellainen lähestymistapa. Ja varsinkin kun oot hyvissä ajoin etukäteen liikenteessä, olet valmis näkemään pikkusen enemmän vaivaa kuin se joku toinen. Eli tässä tullaan vähän semmoiseen ajankäyttöön ja ennakoimiseen, mistä ollaan puhuttu aikaisemmin. Ja toimii sekä työelämässä että opiskeluelämässä. Ja mennään vähän enemmän tähän niin kuin koulumaailmaan, Konkreettisia vinkkejä toimii myös työelämässä ja ajankäyttö ehdottomasti meikäläisen semmonen lempilapsi, mistä puhuu aina yrittää optimoida aikaa. Ja viimeisimmässä videossa työelämän ja opiskelun yhdistäminen puhuin erilaisista vinkkeistä, muun muassa siitä, joka ei ole tullut missään muulle vastaavamman keksinnössä ihan out of nowhere, en ole saanut ihan hirveästi inputtia, nostan nyt tähän yhden konkreettisen esimerkin, jos ja kun on tietokoneella tehtäviä asioita, palautettava töitä, projekteja, deadlineja, niin Word-tiedostoon isket sen tehtävänannon päivämäärän nimeksi ja sitten kronologiseen järjestykseen sun työpöydälle, että tämä deadline on syyskuussa, tämä on marraskuussa, tämä on joulukuussa, syyskuun ekana, tämä pitää saada työpöydältä pois, ja kun sä näet niitä asioita siinä työpöydällä jatkuvasti, niin se jossain vaiheessa motivoi sua päästämään siitä työstä irti, eli teet sen pois alta. Ja kun työpöytä on tyhjä, niin sitä parempaa fiilistä ei ole, ja varsinkin se, kun sä siirrät sen tehtävän tai projektin roskakoriin ja poistat sen. Toki tallennat se johonkin ensin. Mutta tämmöisiä konkreettisia vinkkejä. Otetaan toinen, minkä olen keksinyt tässä ihan lähiaikoina. Jos sulla on mikä tahansa tehtävälista, oikeastaan missä tahansa, nyt puhutaan vaikka esimerkiksi internetselaimesta, sulla on Google Drive tai mikä tahansa vastaava OneDrive-sovellus, missä sä säilytät sun dokumentteja tai tehtävälistaa, tai miksei tämä nyt voisi olla vaikka työpaikan oma joku sovellus tai koulun oma sovellus, niin, mä oon taklanut tämmöisiä deadlineja asioita, mihin mä en halua enää palata, tai miten mä säästän on silleen, että mä katon kerran jonkun asian läpi, ja sitten mä merkitsen sen, että tämä on oon katsonut, älä palaa tähän enää. Tämä on tehty, älä pala tähän enää. Ja miten mä merkitsen tämän? On niin, että mä oon ladannut selaimeen, tietokoneen internet selaimeen lisäosan, sellaisen yliveto highlighter sovelluksen. Ja mitä se tekee? Sä voit highlightata mitä tahansa niin kuin tekstiä tietokoneen näytöllä, varsinkin selaimessa. Eri väreillä. Ja sieltä valitset sitten värin, esimerkiksi punainen, että tämä punaisella kaikki, mitkä on yliviivattu, niin on tehtyjä. End of story. Tähän ei tarvi enää ikinä palata. Ja kun sulla on listoja, mistä sä esimerkiksi pistät seuraavaa kansioa ja näin poispäin, niin ylivedä ne kansiot, nimet, listat, mitä se ikinä onkaan, mitkä oot jo tehnyt. Sä et pahingossakaan palaa sinne, koska sä näet sen punaisella. Toki työelämässä erityisesti niin kannattaa miettiä, että mitä sovelluksia käyttää, koska näähän yleensä tallentaa johonkin omaan pilveen niitä tietoja, mitä sä alleviivaat, niin älä nyt ihan kaikkea tärkeintä informaatiota taloudellisesta firman tilanteesta tai mistä muusta tällaista kriittisestä asiasta, niin yliviivaa vaan pikkusen mietit sitä, mutta tämä on ollut itsellä tosi hyvä keino, highlightata asiat, mitkä on jo käynyt, tehnyt, en pala niihin ikinä, säästän tosi paljon aikaa, koska yleensä kun on jotain tällaisia kansio labyrinttejä, mihin sä meet silleen, että tosta klikataan eteenpäin, tosta klikataan eteenpäin, tosta klikataan eteenpäin, missä hitossa se nyt oli, mihin mun piti mennä, sitten sä teet sen kymmenen kertaa sen saman asian uudestaan, mutta kun sä värität värikoodeilla, itse päätät toki värin, niin se säästää tosi paljon aikaa, sä et tee samoja asioita sata kertaa uudestaan, se on, se on typerää. <laughs> ja kuormittaa ihan turhaa sun mieltä. Tämä on semmoinen, minkä itse taas tässä, tässä lähiaikoina keksi nyt. Ja edetään konkreettisissa merkeissä. Ajankäyttö. Laita tosiaan kaikki deadlineit kalenteriin ja ole etukäteen miettimässä niitä asioita, että mitä ja miten ja milloin ja näin poispäin. Näistä on puhuttu paljon tämmöisistä kalenteroinneista. Mutta yksi asia, mitä ei ole hetkeen nostettu esille, on se, että stäkkää asioita, eli pinoa mahdollisimman paljon samanlaisia asioita päällekkäin. Esimerkiksi Seuraat puoli tuntia mä käytän pelkästään sähköposteihin, mä en tee mitään muuta kuin tyhjennän tätä mun sähköpostilistaa, jossa on 10 000 sähköpostia, jostain se pitää aloittaa. Ja taas ei ole mitään parempaa fiilistä kuin se, että sun sähköposti on tyhjä. Sulla ei ole sellaista mentaalista taakkaa siellä, että ei vitsi, mulla on tuossa nyt tuo 9700 sähköpostia vielä. Aloita jostain tyhjennässä sähköposti. Tyhjällä pöydällä on paljon mukavampi olla kuin täydellä. Ja tässä esimerkkinä mennään tähän viime vuoteen ja puhuin vuostakaperin siitä, että sain stipendi silloin ekana vuonna. Hyvästä koulumenestyksestä ja hyvästä asenteesta opiskeluun ja lisäarvon tuottamisesta ja näin poispäin hain samaa stipendiä tänä vuonna, toisena vuonna ja sain myös sen. Jes, jes, jes. Vähän huonommilla arvosanoilla, mutta perustelut oli hyvät. ja tosiaan, miten tämä stipendiprosessi menee, niin sun pitää yksi a kirjoittaa perustella, että mitä hyvää sä oot tuonut koululle sun opiskelumenestyksestä, sun avuliaisuudesta esimerkiksi muita opiskelijakavereita kohtaan, Ylipäänsä sellaisen lisäarvon tuotosta ja koulumenestyksestä se tulee ja sit sun pitää saada kaksi opiskelijan ö, sellaista allekirjoitusta siihen tai sellaista myöntävää tukevaa sanomaa, että hei tää on hyvä tyyppi, tää on just näin, että mä, mä tuen ainakin tätä, jos stipendin annatte plus kaksi opettajaa. Eli kaksi opiskelijaa, kaksi opettajaa. Ö, myöntämään sitä stipendia tai tukemaan sitä sun hakemusta. Jep. Eli tässä tullaan taas sellaiseen stäkkäämiseen, eli pinoamiseen sähköposteissa erityisesti. Mä monesti esimerkiksi työhakemusten kohdalla tai tämmöisten hakemusten kohdilla teen semmoisen valmiin pohjan, missä on niin kuin yleisesti ne asiat, että mistä on kysymys ja Perustelut ja näin poispäin. Ja käytän sitä jokaisessa sähköpostissa, minkä mä lähetän. Esimerkiksi tämä stipendihakuprosessi. Mä laitoin neljälle opettajalle sähköpostia. Periaatteessa sama pohja, mutta vähän personoin sitä viestiä jokaiselle. Ja sieltä. Neljä opettajaa näytti positiivista valoa ja yksi opettaja oli silleen, että hän ei tiedä mikä tämä stipendiprosessi on, uusi opettaja, niin hän ei lähtenyt siihen, tai olisi todennäköisesti lähtenyt, mutta laitoin hänelle sitten, että hei, sain jo nämä, nämä positiiviset, positiiviset peukut tähän näin, niin sua ei tähän tarvita, mutta hei, tässä on niin ohjeistus tulevaisuutta ajatellen, kun tulit vasta taloon, että jos joku opiskelija kysyy tätä, niin laitoin oikein ohjeet linkkinä, että hei, tälleen tämä stipendiprosessi menee, ja sitä kautta toivottavasti toin hänelle vähän lisäarvoa. Hän ei siihen koskaan palannut, mutta ei siinä mitään. Itelle tuli ihan kuitenkin mukava fiilis, että hei, pystyin, pystyin antamaan vähän jotain inputtia myös siihen. Ja sain tosiaan sen stipendin ja koska mä vaihoin tänne Helsingin puolelle Tallinnasta, niin stipendin arvohan oli korkeampi kuin Tallinnassa. Viimeksi mä sain 40 prosentin stipendin, eli jos Tallinnan opiskelu maksaa esimerkiksi 2800, niin 40 prosenttia siitä, mitä se, mitä se ikinä onkaan. 2800 siis lukukausi, eli yhteensä vähän reilu 5500-5500 olisi luku vuosia siitä 40 prossaa pois, eli siitä tuli joku kaksi tonnia. Okei, Helsingissä opiskelu maksaa vähän enemmän, koska Helsinki, Suomi, vähän elintaso, kustannukset korkeammat kuin esimerkiksi Estoniassa, Virossa, ja mä sain 50 prosentin stipendin tänä vuonna, eli jos mulla opiskelut maksaa nyt sen about 8 tonnia lukukausi, eli neljä, äh, lukuvuosi, eli 4 tonnia lukukausi, kaksi kertaa vuodessa siis maksetaan 4 tonnia, niin stipendin arvo on noin 4000 euroa. Mikä on tosi kiva, koska mielellään opiskelusta ei maksaisi yhtään senttiäkään, mutta koska ollaan käyty paljon läpi sitä, että mun yliopistopaperi, ei kun lukiopaperit on aivan surkeet, niillä ei mitään toivoa päästä, päästä, opiskelemaan, ja sitten vaihtoehto B, kun en päässyt kauppiksen valintakokeesta Suomessa sisään, niin lähin, lähin, sitten tänne suuntaan. En ole kyllä katunut hetkeäkään siinä mielessä, että tosi vapaasti on pystynyt toteuttamaan itseä ja tekemään töitä tässä ohessa, opettajat on mukavia ja näin pois. Ainut miinus on se, että joudut vähän maksamaan tästä, mutta nämä stipendit on hyviä, säästää tosi paljon rahaa, heittomerkeissä säästää. Voisin sitä ilmaiseksi Suomessa varmaan opiskella, jos jaksaisi nähdä vaivaa, mutta mulle taas ajan tuhlaaminen johonkin valintakokeisiin lukemiseen on huonompi ratkaisu kuin, ratkaisu kuin se, että on jo vuoden edellä käynyt, käynyt, opintoja kuin että ensi vuonna yrittäisi jotain uudestaan. Eli aika on rahaa kalliimpaa mulle. Ja jos tässä pystyy tekemään vielä töitä täyspäiväisesti ohessa, niin enemmän tästä käteen jää kuin menettää. Silleen, jos tätä pyörittelee positiivisessa mielessä itsensä kanssa. Mutta anyway, semmonen tilanne ja vähän epäilen, että toi stipendi on semmonen juttu, kun nyt vähän mutuilen, mutta moni ei välttämättä maksa ihan täysin itse tätä koko opiskelua, toisin kuin minä, niin mä oon valmis kyllä pihistämään kaikista rahahanoista, mitä, <laughs> mitä vaan pystyy, jos tämmöinen mahdollisuus on, että voit saada stipendin tekemällä yhden a hakemuksen, niin hitto, mähän teen sen vaikka kolme kertaa ja näen kaiken vaivan siihen, että okei, okay, parin tunnin työllä voin saada neljä tunnia NS käteen tai säästöihin, niin hei, iso raha mulle, Ehdottomasti on valmis tekemään, mutta ne, jotka ei esimerkiksi itse maksa tätä, niin aika harva varmasti on valmis tekemään. Plus sitten, kun pitää tehdä jotain hakemuksia tai muuta, itse koen, että on suhteellisen ok kirjoittamaan blogipäivityksiä. Muun mm. muassa 500 on tullut tehtyä ja masteroitua sitä omaa kirjoitusprosessia. Se on mukavaa, tulee luontevasti. niin ehdottomasti on valmis sen tekemään. Ja jes, tänä vuonna kannatti taas vuotta putkeen, mutta suosittelen ehdottomasti, jos pystyt säästämään rahaa tämmöisillä asioilla, pystyt tuomaan opettajalle itteeseen esille, niin tee se, kannattaa, on hyvä. hyvä opiskelija ja on valmis tekemään kaikki asiat, mitä mahdollista vaan on, jos pystyt säästämään sillä aikaa. Se aika on se tärkein asia tässä tapauksessa. Ja jatketaan tuohon jatketaan itse itse vuoden kursseihin ja okei okay, toinen vuosi meni huomattavasti heikommin kuin eka vuosi keskiarvo noin 3.6 ensimmäisenä vuonna kertauksena vielä 4.4 eli ollaan tullut alaspäin aika paljon ja tähän selittää selittäytyy sillä että oli vähän vaikeampia kursseja plus sitten tuli yksi hylätty kurssi, johon, johon voidaan su, ö, ö, syventyä ihan, ihan ensimmäisenä. Eli semmoinen akateemista kirjoittamista sisältävä kurssi, missä lopputyönä loppujen lopuksi piti vaan kirjoittaa kaksi a 4 semmoinen tutkielman suunnitelma. Ja käytin siihen paljon aikaa siihen kurssille, ja mielestäni tein hyvän työn, olin tyytyväinen siihen niin kuin itse tutkielman aiheeseenkin ja ajattelin, että hei vitsi, tästähän voisi kirjoittaa vaikka kandintaan tosi mielenkiintoinen. Näytin tyttöystäville, näytin serkullekin, että hei mitä tykkäisit, jos kirjoittaisin niin kuin tämmöisestä, että voisiko tässä olla mitään tulevaisuuden, tulevaisuuden kulmaa. Ja sieltä peukut toki, hei ei ole mitään, mitään tota äidinkielen ammattilaisia, mutta anyway, ymmärsivät mitä lukivat. Ja nyt mennään siihen, että tämä yksi tehtävä, näin lyhyt tehtävä, kaksi a se ei ole mitään, se on mitä, se on 800 sanaa, se ei ole niinku yhtään mitään. Ja käytin siihen paljon aikaa, useita tunteja, paljon tutkimustyötä ja kaikki lähteenmerkinnät ja kaikki pisteet, pilkut, jokainen, jokainen sana mietitty tyyliin. Ja tämä opettaja. Tää, opettaja, en sano nimeä, varmasti kaikki, jotka EBSssä on, niin tietää tämän opettajan, niin kriteeristö, siinä oli varmaan joku seitsemän, seitsemän kohtaa, mistä annettiin pisteitä, okei, kuusi kautta seitsemän tyyliä täydet pisteet, hei, hyvä kielioppia lähteet oikein ja bla bla bla, hyvin menee ja otsikko hyvä, aihe hyvä, mutta sitten viimeinen, viimeinen joku semmoinen kriteeri, että 0 kautta yhdeksän pistettä tai jotain vastaavaa. Et en ymmärtänyt ollenkaan lukemaani. Sille. Hetkinen seis, oot sä nyt äijä ihan tosissaset. Sä et ymmärtänyt yhtään mitä sä luit. Nolla pistettä kautta yhdeksän. Siis, ootko ihan tosissas, meni pikkusen yli siinä. että Yritin, niin kuin mielestäni tein hyvin tämän, hyvin tämän asian. Ja hylätty kurssi, yksi kriteeristä pilalle. Tai huonosti. Ja niin kuin noin naurettavalla syyllä, että en ymmärtänyt lukemaani, niin sillä en ole keskitytkö, <laughs> kaikki muut on ymmärtänyt, itse ymmärrän mitä siinä lukee, plus sitten se, että mä, mä nostin tästä vähän meteliä sille opettajalle, että ootko tosissaan että mun pitää ensi vuonna maksaa tästä kurssista uudestaan ja tuhlata omaa aikaa, niin vielä toisen kerran tähän samaan kurssiin, kun sä et anna mitään lisäarvoa periaatteessa tässä, tässä kurssissa, olin vähän ehkä tyly, mutta Mä luulen, että hän on saanut aika paljon vastaavaa palautetta, koska tyyli 50 prosenttia opiskelijoista feilaa se ensimmäisen, ensimmäisen kurssin, mitä hän pitää. Niin kuin aivan naurettavan äh, äh, tarkka niistä kriteereistä niin kuin ei mitään, mitään perää mun mielestä tehdä tuommoista asiaa. Nostin sitä vähän, asiaa vähän korkeammallekin taholle, mutta ei siihen silleen puututtu. On kuulemma tuttu juttu ei maahan minkään, ei, ei, ole valmis muuttamaan mielipidettä, hylätty kurssi ensi vuonna uudestaan, maksat 300 euroa kurssista ja et saa siitä mitään lisäarvoa raha ei sinänsä mua kiinnosta, mutta se, että mun pitää tuhlata uudestaan, kirjaimellisesti tuhlata uudestaan mun aika siihen kurssiin, niin se ärsyttää. Mutta kanssatallaan on paljon, moni kaveri on ihan saman, saman kohtalon kokenut tässä ja ei siinä oikein mikään muu auta kuin kokeilla ensi vuonna uudestaan, mutta se laski keskiarvoa muun muassa aika paljon. Sitten mitäs tuolla on, katsotaan tuosta luntataan ensimmäinen, ensimmäinen äh, lukukausi meni vähän heikommin, siellä on myös yksi ykkönen vähän haastavimmista matikka, matikkaosuuksista. En ole mikään kovin hyvä matematiikassa ja sit, jos tentti on hyvin haastava, mutta onneksi meni läpi, ei tarvitse sinne mennä uudestaan, aikaa käyttämään. Tärkeintä on, että saa nämä kaikki nyt läpi ja keskiarvo pysyy siellä 3-5 välissä, missä ollaan ihan hyvin edelleen. Mutta mitä tässä voidaan käydä läpi näistä mun keskiarvoista on se, että mä otan kyllä opettajan yhteyttä, että jos koen, että pystyisin tekemään jotain paremmin tai koen, että on kohdeltu väärin tai jotain vastaavaa. Esimerkiksi tässä tapauksessa hylätty kurssi, no siihen en pystynyt vaikuttamaan, laitoin opettajan kanssa kyllä useita viestejä, mutta hän pysyy päätöksessään. Mutta sitten täällä on muita mielenkiintoisia tilanteita, esimerkiksi kun meillä on prosentuaalinen toi pisteytys arvosanaan nähden, ja usein se jää jostain parista prosentista kiinni, että hei, et saanut arvosanaa viisi, vaan sait nelosen, tai sait C tai B tai mitä näitä on A, niin mä katon aina ne Credit niin kuin arvosanat, että paljonko siitä jäi siitä seuraavasta tasosta, niin mulla esimerkiksi yhdellä kurssilla jäi 0,8 prosenttia, että olisin saanut korkeimman arvosanan. Niin mä laitoin ihan suoraan tälle opettajalle viestiä, että hei, tässä on tämmöinen homma, että mä haluan korkean arvosanan tai korkean keskiarvon tästä koulusta, kun pääsen täältä ulos, Sun kurssilla nyt tapahtui tällä tavalla, että seuraava arvosana oli 0,8 prosenttia matkaa. Voinko mä tehdä jotain enemmän, jonkun ylimääräisen tehtävän, että saan sen nostettua sinne vai voitko sä vaan pyöristää sen kolmosen, neloseksi? Ja siellä opettajat on usein aika vastaanottavaisia tällaiset, että hei, tossa on sulle tehtävä, tee toi ekstrana, niin saadaan todennäköisesti nostettua se keskiarvoa tai se arvosana siitä, ja näin tässäkin tapahtui, että sain nostettua sen kolmosen neloseen. Tämä oli ensimmäinen, ensimmäinen lukukausi, ja sitten toinen lukukausi, niin sama homma ja jostain yhdestä prosentista kiinni, kysyin, että hei, pystyisikö, pystyisikö tähän tekemään jotain, jotain enemmän, niin pysty tekemään, ja pystyin taas nostamaan yhden arvosanan, ja Tuossa oli vielä kolmas kurssi, mistä pystyin nostamaan arvosana ihan tekemällä ekstra tehtävän. Taas jäi muutamasta pisteestä kautta prosentista kiinni. Laitoin sähköpostiin, että hei, sama tilanne, bla bla bla, haluan keskiarvoa korkealle, kun täältä pois lähden, niin pystynkö tekemään jotain, että pystyn nostamaan tätä arvosanaa. Sitten sieltä tulee joku, että hei, tämmöinen kurssin postreflektio ja anna mulle vähän palautetta, että miten olisi voinut tehdä tämän kurssin paremmin tai jotain vastaavaa. Sitten sä kirjoitat siitä kolme sivua ja saat paremman arvosanan, kun teet sen oikeasti hyvin ja ehdottomasti mun mielestä... Sen ajan arvosta meet kahvilaan kolmeksi tunniksi istumaan, kirjoitat sen setin ja saat paremman arvosanan ja that's it, kuten puhuttiin ekana elämän standardit, sä teet tämän asian vaan kerran, jätä opettajalle hyvä kuva ja tee asiat mahdollisimman hyvin, mitä vaan pystyt, ja näin mä tein tosi monen kurssin kanssa, myös ensimmäisenä vuonna sain nostettua arvosanoja tällä, että sun pitää olla vaan valmis pyytämään, sä et menetä siinä mitään, ja opettajat on usein suurimmaksi osaksi, no tai 95 prosenttia ajasta, hyvin ymmärtäväisiä, että hei mä ymmärrän yksi prosenttia, en toi yhtään mitään, hei tässä on tämmöinen, tee tämä, ehdottomasti voidaan nostaa, kun olet valmis näkemään vaivaa, ja varsinkin jos pystyt tuomaan mulle lisäarvoa mun opetuksen esimerkiksi, miten tästä kurssista saadaan paremmin, jos sä arvostat yhtään omaa työtäsi, niin sä oot valmis tekemään sen, että sä annat yhden opiskelijan kirjoittaa kolme sivua vaikka tästä, se ei vie sun aikaa ehkä kun joku Parikymmentä minuuttia, kun sä luet sen ja korotat sitä arvosanaa, jos näin on. Se ei ole niin kuin iso iso asia. Opiskelija käyttää enemmän aikaa siihen. Ja mun mielestä toi on tosi fair, jos on, jos on hyvät perustelut. Mutta okei. Okay. Tässä oli meikäläisen, meikäläisen viime vuosi. Ja mulla on vähän semmonen. tapa, että mä mieluummin haluan, että ne opettajat tietää, kuka mä oon kuin, että mä istusin siellä peräpenkissä ja oisin ihan, ihan hiljaa. Mä en ihan hirmoaktiivinen välttämättä ole tunneilla aina, mutta mä valmistaudun hyvin ja laitan opettajille viesti aina heti, jos on jotain, niin kuin hyvin asiallisesti. Ja sitä kautta tosi moni opettaja on oppinut muistamaan mun nimen ja se tuo lisäarvo esimerkiksi stipendien muodossa. Tosi arvokasta mun mielestä, ja Tosiaan, tää kestää kolme vuotta tämä prosessi! Ja jos sä pystyt luomaan suhteita opettajien kanssa myös, niin ehdottomasti hyvä asia. MUN mielestä se on hienoa, jos niin kun opettaja pystyy kutsumaan sua nimellä esimerkiksi jossain käytävällä. Eikä vaan silleen, että hei boy in white hoodie tai jotain vastaavaa. Ei muista sun nimeä. Se on aika. Se on ihan ymmärrettävää paljon opiskelijoita, mutta jos sä muistat, että opettaja muistaa sadasta oppilaasta sun nimen ja kolmen muun, niin se on aika verttikeissi. Vertti se on arvokas asia. Ja viimeisenä sitten äh, tämä lukuvuosi, toinen lukuvuosi käyty, käyty läpi. Toivottavasti tuo antoi jotain ajatuksia työelämään, opiskeluelämään ja sitten vähän lisää meikäläisen mindsetistä. Okei, kesäloma alkaa toukokuun puolessa välissä meillä tai alko ja enhän mä tietenkään kesää jaksa olla opiskelematta. Ja mikä sen parempaa, jos sä pystyt opiskelemaan niin, että sulla on joku tarkka tavoite, deadline siinä, että sä saat opintopisteitä, jos teet tän ja tän ja tän. No, hei. Mä jo suunnittelin silloin vuostakaperin, että öö, haluan hyväksi lukea tiettyjä kursseja, no se on vähän jäänyt, koska ei ole mikään akuutti asia, koska se on vaan tärkeää, että viimeisen kolmannen vuoden aikana ne opintopisteet saa. No, mulla on työkokemusta työharjoitteluun, en ajatellut tuhlata aikaa esimerkiksi tämän yliopiston aikana, niin päätin sitten, että kesälomalla kirjoitan sen 15 sivua omasta työkokemuksesta ja perusteluineen, että minkä takia mä en näitä työharjoitteluja Haluais millään tehdä ja käyttää niihin aikaa. Ja tosiaan siitä se 4-6 opintopistettä. Kesän aikana meni aina kahvilaan tai mihin tahansa rauhassa paikkaa kirjoittelemaan ja fiilisteli ihan rauhassa sitä ja sieltä opintopisteet pyörimästä. Kaikesti tärkeintä on taas se, että sun ei tarvitse käyttää sitä aikaa tulevaisuudessa, et etit jonkun työharjoittelupaikan, joka ei välttämättä opeta sulle yhtään mitään. Toki se, että saattaisi tulla jotain kontakteja tai näin, mutta aika entry level hommia olisi sitten esimerkiksi jotain markkinointia, somea, ei semmoista todellakaan en jaksa käyttää aikaa siihen enää yhtään, opiskella jotain Facebook-markkinointia tai sosiaalisen median käyttöä, sillä no ei todellakaan kiinnosta. Kiitos, kiitos, ei. Olen valmis kirjoittamaan 15 sivua mieluummin. Ja sitten toinen juttu. Öö, mä haluun, koska on vähän vanhempi heittomerkeissä ja käyn varmaan kuudetta tutkintoani tällä hetkellä, niin mä haluan myös tällä alalla olla vähän niin kuin ns. edellä. Tai mä koen, että mä oon vähän jäljessä, koska mä oon vanhempi ja aloitan myöhään näitä asioita versus ne nuoremmat, jotka aloittaa, aloittanut jo järkevään ikään näitä koulutuksia, niin mä haluan tehdä vähän enemmän. Mä oon valmis tekemään enemmän siellä opinnoissa, mutta mä oon valmis tekemään enemmän myös opintojen ulkopuolella. Ja mitä se tarkoittaa esimerkiksi finanssialalla, ja koska mä haluan syventää omaa osaamistani tässä, niin täällä on paljon erilaisia kursseja, mitä sä voit käydä niin kuin tutkintojen ulkopuolellakin maksaa niistä esimerkiksi. Ja mulla oli, laitoin puolitoista vuotta sitten tavoitteeksi, että käyn ton sijoituspalvelututkinnon, eli APV1, ennen opintojen loppu. Oikeastaan mulla on APV2 tavoitteena ennen opintojen loppuun, mutta nyt on ykkönen käyty. Siihen käytin kesällä joka aamu luin semmoisen tunnin asiasta, ja tuossa elokuussa kävin tekemässä tentin, meni läpi, ja se on 12 opintopisteen kurssi käytännössä, kokonaisuudessaan, eli aika monta tuntia, puhutaan 320 tunnista, jos mietittäisiin ne opintopisteet yliopiston tuntimäärinä, eli aika paljon lukemista, ei ollut mikään helppo koe, mutta ei mennä ehkä siihen, vaan pysytään, tiivistetään oikeastaan tässä välissä se, että ainoastaan, niin kuin on, mulle on tärkeää, että kun mä opiskelen, niin siinä on joku tavoite, sitten on jotain hyötyä, ja mä oon kiinnostunut siitä, ja tuosta on ehdottomasti hyötyä tulevaisuudessa, työllistymisen suhteen, jos aion tällä alalla olla, kun aion tällä alalla olla. Noita on hyvä ymmärtää nyt, kun mä opiskelin noita APV1-asioita omalla ajalla, niin se vahvistaa myös osaamista tuolla yliopistopuolella. Näitä ei voi hyväksi lukea mihinkään. Mä yritin kyllä totta kai, että saisi säästettyä aikaa näin poispäin kuitenkin maksullinen koulu tai tutkinto kyseessä, monta opintopistettä, mutta ei saa hyväksyä yhtään mitään edes vapaavalintaisia, ikävä kyllä, mutta se kuitenkin kasvatti mun osaamista myös liittyen noihin yliopiston kursseihin, esimerkiksi joku makro- tai mikroekonomia. Ehdottomasti hyödyllinen ja Jätetään siihen, eli käytä kesätkin hyödyksi, sulla on paljon aikaa, mikset opiskelisi, ja jos pystyt laittaa sille jonkun tavoitteen, deadline, niin vielä parempi kesällä ei ole paineita suoriutua varsinaisesti voi sillä omalla ajalla tehdä, mutta se vaatii myös sitä, että sun pitää olla sitten valmis olemaan aktiivinen sen asian suhteen, eikä vaan jättää sinne viime tingalle viimeiseen deadlineen sitä palautusta sitten, vaan tee pikkuhiljaa mieluummin, kun yrität tehdä kerralla kaiken ja pystyt nauttimaan siitä opiskelusta paljon enemmän. Ei sun tarvitse kuin tunti siellä, tunti täällä, pari tuntia viikossa, ei se ole yhtään mitään, jos sä oot vähän nopeutettu omiin opintojasi esimerkiksi, tai boostettu omaa työkokemusta, niin se on todellakin vörtti. Mutta siinä tiivistetysti kauppakorkeakoulun vuosi kaksi, meni ihan hyvin, tavoitteessa ollaan keskiarvo, Sanoin kolmesta viiteen, mutta kyllä mä sanon, että neljä viiden välillä, jos sen saan pidettyä, niin on enemmän kuin tyytyväinen. Toki vähempikin riittää. Tässä vaiheessa mennään siinä neljän keskiarvossa ja se on oikein hyvä. Ei tonne kouluun ihan liikaa kannata kuitenkaan sitten käyttää, jos vähempi riittää. Pitää olla tarkka sen, sen suhteen, että mikä sen tulevaisuuden suhteen on tarpeellista. Kukaan ei tule kysymään sitä keskiarvoa sitten loppujen lopuksi jos on semmoisia kursseja, mistä tiedät, että vaikka mä käyttäisin tähän 10 tuntia, 20 tuntia enemmän aikaa, ei se silti vaikuta arvosana todennäköisesti, vaan se on enemmän arpapeliä, niin älä käytä sitä aikaa. Ei ole sen arvosta, ellei oikeasti tykkää siitä kurssista. Mutta toivottavasti tämä antoi jotain konkreettisia ajatuksia elämään yleensä, elämän standardeista, opiskelusta, työelämästä. Mitä ikinä ajatuksia tämä yksinpuhelu taas herätti, niin kerro niistä alas, mitä ehkä haluaisit kuulla enemmän. Ja tosiaan niin kuin Alussa mainitsin, jos koet, että sulla voisi olla antaa lisäarvoa esimerkiksi tälle podcastille tai luoda oma sarja tai jotain vastaavaa, missä voisin auttaa, niin kerro siitä. Laita mulle viestiä sähköpostia Instagramissa ihan mistä vaan saa kiinni. Ja kiitos älyttömästi jälleen kerran seurasta ja erittäin mukavaa viikon jatkoa.